Tervetuloa videon pariin. Miko siellä leikkii maton kanssa. Matoa. Meillä on peli. Minne me tänään lähdetään, Miko? Samossa. Harmaan Ei pukki, mä sanon sen. Minne me tänään lähdetään? Harmaan hotelliin. Pukju. No niin, ja peli alkaa Mikolta. Lähti. Hyvä, tollasia hitaita ja matalia. No niin, Miko. Miko. Mene! Ei! Onks edes kohdalla? En vielä. Kohta olen. Sitten mä oon helpompi kuin sä. Mene. Ei. Mä oon helpompi kuin sä ja... Oo, aivan täysillä. Taklin paikka. Ei! Vasempaan tolppaan ja sitten vielä ylärimaan. Ei vois huonommin mennä. Noniin. Mulla menee huonommin. Eikä mene 1-0. Ei. 2-0. Jes, 2-1. Come on, mitä mä sanoin? Ei! Monesta tää on? Tää on 15, kun tästä tulee niin nopea. Eikö? Mm-hmm. Ei voinut sattua. Oh! No niin, pilkkuu. Ylempää lähtis tää osumaan. Tämä. Tuli toinen. Sitten mulla pitäisi olla sukat. Hassukat. Pieni pelitauko. Yhdellä ei ollut. Joo. Moi Juhani, mitä teillä menee? Mä oon Tania, hei. Moro. Tani on kyllä aika pullero perseestä, kun se koko ajan meinaa kaatua. Noniin. Ja Lauri vielä. Ja pelin viivytyksestä mulle vapaa potku. Hei, vielä.